No niin, tervetuloa tänne Hervan kirjastoon ja täällä on Hervanta Live, missä esiintyy tänään Vaisu Luksus, Janne Laurila, Jukka Nousiainen. Tulkaa tänne vaan, niin tehdään tänään lyhyt keskustelu tässä teidän, tai aloitetaan vaikka kerrota sitä, mitä tässä ylipäänsä on. No tänään meillä on erilaisia kitaroita, osa preparoituja ja sitten efektilaitteista ja sitten tämmöinen hieman elämää nähnyt intialainen tambura kone. Eli siis, mikä näistä oli tambura kone? Okei, se ei ole pelkkä radio, vaan... Eli... Ei, vaan se on siis sellainen laite, jota käytetään niin kuin sitarin soitossa äästykseen, mutta toi on niin vanha, että se ei toimi ihan silloin toivotulotelolla siinä tarkoituksessa, meidän tarkoituksiin se on ihan täydellinen. Ja mitä Jukan puolelta löytyy sitten siltä? Joo, näin voi tässä ihmeempää näitä kitaroittessa olla. En mä tiedä, onko se oikeastaan mitenkään kovin oleellista, millä soitetaan. Soitetaan sillä, mikä niinku tuntuu silloinkin, milloinkin soveliaalta tai semmoisesti kivalta. Että... Ja on tässä tämmöinen sormipieno, katsotaan, että soitetaan sitä tuollakaan. Semmosta. Ja toi duon nimi on Vaisu Luksus. Se on aika kiinnostava nimi, koska sä niin kuin, onko sillä kuvastaako se mitään tiedä, musiikkia tai onko siinä joku syvempi sana? No joo, tämä on tämmöistä, niin kuin, tämmöistä henkilökohtaista luksusta, joka ei niin kuin, välttämättä näyttä. Tämä on niin kuin Jukka joskus osti ruoan kanssa kaveriksi semmoisen puolikkaan viinipullollisen. Se oli Vaisua Luksusta. Okei, sä olette siis musiikin aika monitoimimiehiä, monenlaista musiikkia teet. Mulla on, tässä oli äsken, nyt siinä tuli Vaisu Luksuksen toi mainos, ja siinä on ehkä jotain levyjä, täniä ja tai muuta, mitkä voi olla teitä soittajia yleisöä kiinnostavaa, ja näitä tulikin jotain, sitten ehkä on saanut inspiraatioa. Ja siinä aikaisemmin oli hermantalaisten suosikki, siinä oli Jukka Nousiaisen joku kappale, en enää muista, ykkösenä. Eli tää on niinku Vaisu Luksus on täällä tuuraamassa Hervannassa Jukka Nousiaista nyt tänään. Mut hei, jos ajatellaan tällaista niinku kokeellista musiikkia ja tämmöstä, niin mikä siinä on niinku... pystyykö sitä avaan millään tavalla vai? Jos vertaa sillä tavalla, kun molemmat teette myös semmoista aika mies- ja kitara- tai bändimusiikkia, niin minkälaista siinä on niin jotain, jos sitä oikein miettii, että miten se eroaa tai onko se helppoa kuunnella tai ylipäänsä semmoisesta? No, itse ajattelen sillä tavalla, että ei ehkä pitäisi niin kuin kauheasti liikaa edes miettiä tuollaisia sanoja tai mikä on mitäkin. Et nyt meillä on tässä tämmöinen niin setup, mutta aika usein mulla on ollut mukana ne samat laitteet, millä mä oon niin kuin äänittänyt noita levyjä, sama mikseri, sama kasiraituri. Ja periaatteessa ei sillä ole merkitystä, että onko se joku tämmöinen, missä on A, B osa, C osa juttu. Siinä mielessä, kun ajatellaan, sit, että se soundi on joku se sit lähtökohta tai semmoinen joku oleminen siinä. Mä en niin kuin erottele näitä maailmoita sillä lailla toisistaan. Niin, ehkä tässä nyt on tosiaan se vaan, että meillä on vain suuntaviivat siitä, mitä tulee tapahtumaan, niin kun me ruvetaan touhuilemaan. Mutta kyllä meillä yleensä silloinkin joku idea usein, miten tässä on tästä ollut. Ja, mutta mä en niin kuin osaa sillain, kans sillain sanoa, että pitäisi, kun on ihan sellainen melkein kauemmin, kun on osannut tehdä lauluja ja myös kuunnellut kaikenlaista sellaista muulla tavoin toimivaa niin kuin ääntä ja musaa, että
stage. Mä sillä tiedän, missä se kokeellisuus tässä sijaitsee. Mutta ehkä se on sillä lailla, että meillä on vähän sillä lailla, että aina silloin tällöin tavataan ja laitetaan käsi romukoppaan ja katsotaan, mitä tulee. Joo. Kans hyvä mikki. Tämä on Jukan mikki. Niin, saanko sä jotain semmoisia, jos haluaisi vaikka yleisö tai joku muu tutustua, tai mitkä on sulle ollut sellaisia, mitkä on kolahtanut jollain tavalla, jos unohdetaan vaikka Neil Young, tai ei silläkin on kyllä sellaisia levyjä, missä on niin pelkkä äänimaisemaa, mutta tämmöinen niin perinteinen musiikki, mä en osaa niitä luokitella, äsken sanoa, mutta ymmärrät varmaan, mitä hain takaa jotain. Niin. No, mä itse tykkään paljon noista varhaisista elektronisen musiikin kokeiluista, että olisiko nyt sitten esimerkiksi sellainen, mikä jossain määrin on, tässä on aika monen myös sellaisen tämmöisen harrastelevan kokeellisen muusikon niin kuin inspiraationa toiminut, mikä on hyvä sellainen aloituspiste, niin on, suosittelen lämpimästi kuuntelemaan esimerkiksi mitä tahansa Terry Railin tekemää musaa, se on aika sellainen niin sanottua pitkää musiikkia, missä ei sillain, ei ole niin kiire minnekään, ja se varmaan on saanut innoituksensa tuolta jostain idän musiikkikulttuureista, missä biisit sit saattaa kestää monta tuntia tai jotain. Third Riding in C-levy, ja tästähän on tehty siis joku malilainen, siis Mali Express, tai se oli in C-mali, onko se koulu sitä levyä? Joo, sekin on aika, tuli muutama vuotta sitten. Entäs Jukka, no, tuleeko sulle mitään mieleen? Joo. No joo, mulla on sillain niinku semmonen tausta, että on ihan sillain niinku lapsena jo opetellut soittamaan pianolla kaikkia suuritoilla. Ja isä laulusaunassa ja tämmönen, mut sitten isä laulusaunassa, mut sitten se semmonen niinku kaikki tämmöiset bändit ja kaikki semmoiset, kun yritetään oikeasti tehdä jotain, niin sitten se ei ole niin kuin koskaan niin kuin oikein jotenkin toiminut. Että sit joskus ehkä parikymppisenä tai joskus, niin sit niin kuin lopetin kokonaan niin kuin yrittämästä mitään semmoista. Että sit niin kuin pelkästään niin kuin vaan suhisteli kaikkea. Enkä oikeastaan tiennyt näistä tämmöisistä alan klassikoista, mitä mä luulin, että mä niin kuin olen itse keksinyt kaikki. Kaikki jutut. Sitten pääsin tuonne yliopistoon ja siellä oli Petri Kuljun tausta piti semmoista elektronisen musiikin ja äänitaiteen kurssia. Se on oikeastaan niin kuin selkeästi niin kuin merkittävin juttu, mikä on yliopistosta jäänyt käteen. Se yksi kurssi niin kuin räjäytti pankin sillä tavalla, että mä pääsin vihdoin niistä ennakkoluuloista semmoisista eroa, että tosiaan nämä kaikki jutut on tehty vähintään 50 vuotta sitten jo. Ja sitten esimerkiksi semmoinen erittäin hyvä, jos kiinnostaa tuommoinen elektroninen musiikki ja avantgarde, niin semmoinen kokoelma kuin OOM, Early Gurus of, olisiko se experimental electronic music, tai tämmöinen, on se tupla CD tai tripla. Jotain. Niin se on älyttömän hyvä. Siitä aukeaa niin paljon kaikki juttuja. Ihan pelkästään sen CD-lainaaminen suosittelen. Tässä taitaa olla 3 CD-boksi vai 4 jopa. Mutta siis siinähän kävi semmoinen mahtava, että mulla oli semmoinen kämppis kuin Andersenin Jan, joka myös on toki vaikuttanut innoittavasti kaikenlaiseen toimintaan. Jansku tekee muun muassa kemiallisesti ystävät ja Tomu Tonttu nimellä musaa, mutta Jansku kerran pilasi ihan punkki 7 tuumasen semmoisesta. Ja se taisi olla joku OMA, joku se bändi, mutta lähetti vahingossa sen OM-boksin, mutta se ei palauttanut sitä, koska $3 sai sen koko läjän, niin se, nyt siinä kävi semmoinen onnekas sattuma, vaikka se olisi ollut varmasti hyvä punkkiseiska myös se tilattu. Ja jatkaa, kun mä en ehtinyt vastaan siihen silloin, niin sitten niinku ihan se tavallaan toi tekemisen olemus, on just sitä, että se tekeminen on niin kuin tärkeämpää kuin se itse lopputulosta niin kuin voi tietää, ja se niin kuin sillä lailla, että
kaikenlainen semmoinen väsäily on mulle niin kuin tärkeää. Niin kuin, se on vähän niin kuin, mä voisin ihan yhtä hyvin vaikka leipoa leipiä tai yrittää tehdä puukenkiä tai jotain. Mä osaan niin kuin, saa niin kuin enemmän irti näistä. Ja sit sellainen, niin kuin, mikä mulle oli tosi tärkeä joskus, niin ennen kuin kuulin edes semmoisesta kuin circuit bending, niin eli tietysti mitä se on. Eli siis semmoinen, että periaatteessa mistä tahansa sähkölaitteesta voidaan niin kuin, osaamatta mitään sähkön oppeja, niin voidaan tehdä erittäin mielenkiintoinen mielenkiintoisesti ääntelevä laite. Ja just tää tämmönen niinku, voisko toi joku japanin sankari sanonut niinku, että toi feedback on niinku sähkölaitteiden libido. Eli se on niinku löydettävissä jokaisesta laitteesta se semmoinen niinku piste sieltä. Ja sitten mulla oli niinku ihan kaikki, mitä kirppikset löyty, kaikki leluja ja kaikki ovisummereita ja kaikkea periaatteessa, missä menee semmoinen vähintään 3 voltin batterilla. Sitten mä kehitin semmoisen 3V-taiteilijan ja sitten sillä niinku sitten tein niitä semmoisia juttuja, missä ei ole mitään päätäkään häntää. Ja tosi kiva, voin niinku suositella kaikille, että et ei se ole kovin iso sähköisku, mikä tulee siitä patterista. Se on se väärin. Sitten jos rupeaa palaa, niin sitten vaan heittää ikkunasta tulosta. Joo, sä mainit Terry Riley. Mulla oli tässä päällimmäinen levy Terry Riley. Sulta tuli Petri Kujuntausta, tämä on tullut sellainen paksu kirja. Mun piti hakea se tuolta hyllystä, katsoa, että se on paikalla. Että jos joku haluaa, niin se on tuohon. Sanoin, mä katsoin sen tunti sitten se boksi, mutta mä en muistanut hakea. Se on tossa. 78.88 luokasta, että siitä voi joku sen käydä laidaan. Niin, kun sitä on vielä molemmilta, ei palata niin kuin, mitä tänä vuonna tehnyt, mutta minkälaisia suunnitelmia on tulevaisuudesta? Sulla on joku sinkku tullut muutama vuosi sitten ja se tulossa levy, niin kuin, uutta materiaalia. No siis Vaisuluksukseltahan tulee Okei, mennään ensin Vaisuluksukseltaan. Kasetti tuossa alkuvuodesta, Lallalla-niminen. Arvostettu ja jopa ylistetty kasettilaukka julkaisee. Joo, sit mulle tulee myös oma levy, tulee maaliskuussa semmosia lauluja ja lasten lauluja ja nukaisten kanssa tulee yhteissinkku kohteena. Kaikki pitää väsäillä, mutta Vaisuluksus tosiaan julkaisee kassuun pian tossa. Oliko Tuhla ja Pöltä tuossa? Se joo. Entäs Jukalu? No joo, kaikenlaisia juttuja tulee, mutta tämä on aina vähän tämmöistä, että ei ehkä uskalla sitten liikaa lupailla. Yksi hieno on semmoiset Nestor-kasetit, missä on semmoinen palava maapallo, niin niissä lukee aina, että kasetteja tehdään terveyden sallimissa puitteissa. kaikkea tulee näissä puitteissa. Okei, kaikkea tulee. Tämäkin kuvataan tuossa. Herttelin Janne kuvaa tätä ja tulee, jos Vaisuluksus sallii, niin kiitos sitä juttu kanavalle. Nyt tänään on ollut esimerkiksi Jukka Nousinen kuva Helsingin Sanomissa. Helmikuun toinen päivä julkaistaan kirjastolevy, missä on kappaleita, mitä ei ole missään muualla ja ne on ainoastaan siinä. Ja sitä levyä ei saa missään muualla kuin lainata kirjastosta, esimerkiksi tätä Hervannan kirjastosta. Siinä on Jukan kappale, siinä on Jarkko Martikaisen kappale ja Pekko Käppi ja 13 muuta. Seurataan niin semmoinen. Mutta nyt otetaan niin Vaisuluksus, kun viedään meidät jonnekin muualle tästä tilasta.